Vielä itsenäisyytemme alkuvuosikymmeninä olivat ostokankaat ylellisyystavaraa monissa syrjäkylissä. Tuolloin kankaita ja vaatteita ei pelkästään pesty käsin. Niitä myös valmistettiin kotitarvetyönä. Myös langat kehrättiin itse. Elettiin viimeisiä aikoja, jolloin pellavalangan monivaiheinen ja tuhansia vuosia vanha valmistusmenetelmä kuului maaseudun naisten yleistaitoihin. Vielä 1940-luvulla, kun vanhimmat isoäitimme olivat nuoruuden voimissaan, tiesi tuomenkukinta monin paikoin pellavan kylvöaikaa. Perinteisesti pellonmuokkaus ja kylvö kuuluivat miehille, mutta ei nainen hevosen ohjaksissa ollut aivan tavaton näky. Ja itse pellavan käsittely oli lähes kokonaan naisten työtä. Pitkä ja hento pellava on varsin vaatimaton kasvi. Muutamasta asiasta matalajuurinen pellava sen sijaan on tarkka. Maa tulee muokata tasaiseksi, eikä se saa kesän myötä käydä liian kuivaksi. Pellavan siemenet tuli myös kylvään niin liki toisiaan, että lude pystyisi astumaan siemeneltä toiselle, sanottiin. Näin pellavista tulee pitkiä ja vähähaaraisia. Kylvön jälkeen pellava mullattiin kevyesti ja jyrättiin. Hevonen oli osansa tehnyt. Juhannuksen lähestyessä oli pellava kasvanut noin 3 tuuman mittaiseksi. Se kaipasikin talon naisväkeä jo kovasti avukseen. Hitaana kasvina se ei pärjännyt kilpailussa rikkakasvien kanssa. Keskikesäinen kitkentä oli vasta esimakua tulevasta työtaakasta pellavalangan eteen. Kesän tämä hento kaunis kasvi kuitenkin pärjäsi itsekseen. Pian oli kesä jo ohitse ja naisten urakointi pellavalangan eteen alkoi. Työ aloitettiin nyhtämällä lähes vyötärön mittaiseksi kasvanut pellava juurineen maasta. Pellavat kerättiin kourauksiksi ja sidottiin yhteen. Kouraukset saivat kuivaa muutamia päiviä, elleivät siemenet olleet vielä täysin tuleentuneet. Koska kaikki oli tarpeen ottaa talteen, irrotettiin siemensylkyt rohkimalla kourauksia kampamaista rohkaa vasten. Näin vatsalääkkeeksi sopivat pellavan siemenet saatiin talteen. Myös seuraavan kesän kylvyä varten oli siemenet nyt tallessa. Pellavat vietiin likoamaan virtaamattomaan lahdenpoukamaan. Vesi irrotti pellavan keskellä olevan puumaisen osan ulkoreunoja kiertävistä pellavakuiduista. Kun naiset muutaman viikon kuluttua alkoivat purkaa likoaan, saattoi tottumaton katsoa mädänneitä ja pahanhajuisia pellavia epäuskoisena. Voiko noin limaisista kimpuista vielä tulla pellava lankaa? Vuosituhantinen kokemus oli kuitenkin osoittanut, että työ vielä palkittaisiin. Villa multaa, pellava kultaa, sanottiin pellavalangan kestävyydestä. Syystuulien kuivattamat pellavat lämmitettiin saunassa. Liian kuumaksi ei sauna kuitenkaan saanut päästä. Muutoin olisi liotus käynyt turhaksi.
Pellavien käsittely alkoi raskaalla loukulla loukuttaen. Loukku hajotti pellavan puumaiset osat, jotka rapisivat maahan päistäreinä. Loukutuksen sanottiin olleen raskainta työtä, mitä maatalon naiset joutuivat tekemään. Sen takia tähän työvaiheeseen miehetkin usein osallistuivat. Loukutuksen jälkeen pellavat lihdattiin. Lihdan läpi vetäessä pienemmät päistäreet irtosivat ja arvokkaat pellavakuidut jäivät lihtaajan käteen. Jokaiselle pellavan osalle oli paikkansa. Päistäreet käytettiin talojen yläpohjassa lämmön eristeenä. Karkeimmat lihtauksessa irronneet kuidut, rohtimet, käytettiin hirsien välissä. Puhtaimmat rohtimet puolestaan kehrättiin karkeaksi langaksi. Pellavan käsittelijän käsiin jäänyt arvokkain kuitu, aivina, jatkoi edelleen matkaansa kohti häkilöintiä. Siinä viimeisetkin puumaiset osat irtosivat ja jäljelle jäi pitkä ja kaunis aivina kuitu. Talvella oli aika käydä rukin eteen kehräämisen pariin. Aivina kuidut levitettiin kauniisti koristellun puisen tortin ympärille. Tortit olivat aikanaan sulhasten arvokkaita lahjoja morsiammilleen. Äidiltä tyttärille siirtynyt kehräämisen taito muutti pellavakuidut langaksi. Kehrääjä ujutti kuidut tortilta sormillaan kohti pyörivää rukin rullaa. Pyörivä liike sai kuidut kiertymään ja muodostumaan langaksi. Pellavaa kehrätessä kostuteltiin sormia jatkuvasti. Kosteus sai kuidut liimautumaan yhteen kestäväksi langaksi. Pellava lanka siirrettiin vielä rukin rullalta vyyhdinpuun ympärille. Kun 60 kierrosta oli kasassa, oli lankaa saatu yhden pasman verran, noin 100 metriä. Pellavan siemen oli lopulta muuttunut puolen vuoden työrupeaman jälkeen kauniiksi pellavalangaksi taitavien naisten käsissä.